Joo, tulipahan tänään heitettyä lenkki nimittäin. Tässä kun töistä tulin, 3 aikaa, no puoli 4 aikaa kotona. Sitten lähdin Vihdintietä pitkin tuonne Marjatinlaaksoon. Sieltä menkin Rouhelan kautta Myyrumäkeen, siellä pyrittiin vähän aikaa. Sitten lähdettiin Malminkartanolle. Sitten mentiin tuonne Vantaalaaksoon. Sitten jotenkin hauskasti pujahdettiin tuonne Jumbolle. Ja sitten mentiin sitten Koivukylän kautta tuonne Korsooseen. Sitten vähän ennen kuin oltiin siinä Korson kiellä, siinä Koivukylän kiellä, niin kaksi saatana mopoilijaa ajasi meidän eteen. Eka menee ohi ja sitten alkaa hidastelemaan. Siinä niin vähän väliä kaikkea, että ollaanko perässä vai eikö olla perässä. Ja ärsytti. No, sitten me menkin aluksi vähän silleen huijasi, että me oltais menkin Koivukylään päin. Sitten siinä Korsonristossa mä käynkin sinne Korsoseen päin ja sinnehän ne kyllä perässä. Eipä ne enää sen jälkeen perässä pysynyt kuin oikealla tavalla ajo. No, mikä lähti Korsos pyörähtämässä, sitten jatkettiin matkaa Keravalle. Siellä kulki takaisinpäin, käytiin Ilolan ABClle ja taas nähtiin yksi ilolainen mopoilija. Tämä oli se aika montakin mopoilijaa siinä Ilolan ABClle. Siitä vaan sitten taas Kokio päin. Matka jatkui näin. Pakilan kautta Oulunkylän, Pakila Oulunkylä ja sitten Pasila käsi veturitietä. Jos haluaa köyhän miehen disko, niin mene vaan siihen, missä on se rekkaselli siinä veturitiellä, kun se juna-asema varikko. Siinä kun vilkkuu sillä tavalla ne siniset valot, niin siihen vaan vähän tanssimaan ja niin poispäin, niin sit se on ihan hyvä disko kuin joku. Tämmöiset keskenpäivän ajelut. Facebookissakin on merkinkä siinä Paveksun kanavalla.